Mutta piti sanoa, että mitta on ainakin sama kuin spedellä, eikö totta? Ja pelaamaan! Siitä vaan! Arvotaan leikkiölle spelinumerot. Virallisena valvojana toimii Rauno Sintonen. Reilta. Spelinumero 1, potkulauta. Tiina vihreä. Vihreä 4. Terhi punainen. Punainen 3. Aki keltainen. Keltainen 1. Markku sininen. Sininen 2. No niin, ja sitten tämä sähkömopo, minimopo-kilpailu tästä viivalta kahdeksikkoa keilojen ympäri ja tonne maaliviiva takaisin. Ja katsotaan, kellä menee eniten ja vähiten aikaa. Siitä tämä ratkaista. Ja Markku aloittaa. Aika alkaa nyt. Ja heti meidän tulla mennä kärki pystyy ja sieltä aika hyvin. Aika hyvin. Ja kurvaa jo. Hei! 11 sekuntia, se on aivan älyttömän helppo. Oli Markulle tämä tosi helppo. Pikkusen taksi ja Terhi aloittaa siitä vaan ja anna mennä vaan, minä sanon, että aika alkaa nyt! Ja sieltä potkasti reippaasti vauhtia. Hyvä! Loistavaa! Ja kurvaa ja hek! 9 sekuntia, hyvä Terhi! Ai. Ja seuraava on sitten Tiina. Ja saa nähdä, minkälaisen alkuvauhdin Tiina panee. No niin, ja aika alkaa nyt! Nämähän on hyviä. En mä otakaan haastetta. Nyt menee ohjelman puolelle jo. Ja hei! 11. Siis Terhi johtaa vielä. Ja nyt katsotaan, kuinka Aki pärjää. Tekis mieli sanoa, että sulla on tuo painopiste korkealla, mutta aloitetaan. Aika alkaa nyt! Hyvin menee Akilaki, hyvin menee. Hei! 9. Kumpi pääsi nopeammin, 100 sekunneilla, katsotaan kumpi voitti. Joo, niin siinä kävi, että tulos oli melko tasan, eli meidän pitää ottaa uusinta Terhi ja Aki. Ja Terhi aloittaa nyt! Oi. Vauhtia. Ja sieltä tuli vähän miinuksia, kun jalat otti maahan. Kerran otti vaan maahan, eiks niin? Joo. Ja Aki. Paino jarrua. Ja siitä vaan, ja aika alkaa nyt! Ja se näyttää siltä, että Aki voittaa tämän. Hep! No niin, sama 9 sekkaa. Voi Terhi, kun monas tuo... Voi. No, mun pitää ottaa haaste nyt sitten, kun kerran luvattiin. Monesta tonni haaste sulla olikaan? 4 tonni! Ei voi olla totta. Ja 9 sekuntia. No, aika alkaa nyt! Nyt menee liian suurta kurvia tästä nopeammin. Sama aika. Minä voitin! Kyllä. Tarkistetaan vielä.